Hei katsojat, mä teen tämän videon lopussa paljastuksen. Ja muistakaahan katso loppuun asti. Ja tämäkin toinen osa. Mä kerron, mitä unohdin viime kerralla sanoa. Eli kouluun liittyvä ja sitten kaveriin liittyvä. Ja salaisuuden lopussa. Yes. Minä olen tällä hetkellä ollut luovilla, opiskellut 1 vuoden, ollut saanut kavereita sieltä. En kerro nimiä, mutta on ollut luovilla kun 2025 syksynä aloitin luovin ja saanut siinä aikana kavereita, kun melkein koko luokka. Tällä hetkellä ja sitten mulla on yksi paras kaveri ja sitten, no se ei tämän kerro, mutta mä oon miettinyt sen kanssa aloittaa jossain YouTube-kanavan. En tiedä minkä nimisen. Ja sitten mulla on muitakin kavereita. Hyvin on mennyt niiden kanssa ja pelailu on sen parhaan kaverin kanssa. Ja sitten, joo se. Ja nyt mä kerron sen salaisuuden. Että mä oon ollut luovilla istuneena, niin silloin mä oon ihastuin siellä ollessani jo. Tää on se salaisuus, että mä oon ollut ihastunut yhteen tyttöön luovilla, mutta en oo enää, koska hän itse aloitti parisuhteen. Mun tietämättä ja hän kertoi vasta sitten viime joulukuussa. Se oli mun salaisuus, että mä oon ollut ihastunut yhteen tyttöön luovilla, mutta en kerro kehen. Muistakaa tilata video. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ja kommentoikaa alas, jos tahdotte lisää tietoa minusta. Ja tilatkaa kanavaa, jos tykkäätte peleistä, kun seuraava video on pelivideo toisen vasta aloittaneen tubettajan, jolla 25 tilaajaa. Ja se näkyy tässä sen tilin nimi. Ja sen teen seuraavan videoni. Se on yhteisvideo avaruusperunan kanssa. Joten katsokaa video ja tilatkaa kanava, jos tahdotte nähdä sen videon. Ja muutakin pelejä. Joten kiitos kun katsoitte. Hei! Ja kommentoikaa alas, jos haluatte ehdottaa pelejä, mitä pelaan.